Terveysvartin katsojat. Railakas meno pörsseissä on jatkunut Atlantin toisella puolella maailman keskeisimmän osakeindeksin SP500 sen puhkaistessa 5000 pisteen rajan. Myös Yhdysvaltain istuva presidentti Joe Biden juhli tätä merkkipaalua pistämällä laaserit silmiinsä viestipalvelu X. Laasersilmistä jatkaen tämän vartin pääteemana on pohdinta, Kauanko megateknojen nousu voi oikein kestää? Kuinka kauan niistä vielä oikeasti irtoaa yli tuottua? Ennen kuin mennään kuitenkin tähän pohdintaan, niin kuten viime vartissa viittasin, katsotaan vähän Helsingin pörssin tuloskautta nyt kun iso osa isommista yhtiöistä on julkaissut tuloksensa. Sitten puhutaan vähän älmuotoisesta elpymisestä, joka näyttää tällä kertaa jääneen meidän kotipörssin kohtaloksi. Ihan muutama mielenkiintoinen huomio europankeista ja korkokäyrästä, mikä varmasti kiinnostaa varsinkin meidän Nordea tai vaikka omaa SP ja aktiasijoittajia. Sitten tosiaan tuohon pääaiheeseen, että kauanko tämä megateknojen nousu ja ylituotto oikein voi kestää. Mulla on todella mielenkiintoisia käppyröitä ja sta statistiikkaa siitä, kuinka historiallisen poikkeuksellinen ilmiö näiden johtavien teknologiayhtiöiden nousu viimeisen kymmenen vuoden aikana on oikein ollut. Tuloskausikirjojen takia tämä vartti jää valitettavasti jälleen kerran tämän viikon ainokaiseksi. Postaan kyllä Indresin foorumin pörssien suuntaketjuun makrohuomioita pitkin viikkaista mukaan kun niitä tulee ja palataan näiden näkymin taas ensi tiistaina asti alle. Tuttuun tyyliin pyydän peukottamaan varttia, se piristää mieltä sekä algoritmeja. Viime supertulosviikon jälkeen tosiaan tiedämme suunnilleen, miten Helsingin pörssin tuloskausi meni penkin alle. 60 prosenttia tähän mennessä raportoineista firmoista, joita on siis noin 50, ovat alittaneet odotukset. Sijoittajat ovat reagoineet rajojen kurssireaktioin. Esimerkiksi nestettä ja UPM rankastiin yli 10 prosentin kurssilaskulla odotuksia heikompien näkymien takia. Outokumpuja ja Nokia palkittiin vuorostaan melkein 10 prosentin nousulla, kun halpo arvostus tuo lattiaa kurssilaskua vastaan. Kokonaisuutena tuloksia ja tämän vuoden näkymiä voisi ainakin tähän asti kuvata vaisuiksi, vaikka pörssin yleistason pinnan allahan on aina valopilkkuja. Esimerkiksi Kiwisprändi-yhtiö Harvia palasi tulos kasvuun, mistä sijoittajat palkitsi osakkeen yli 20 prosentin kurssin nousulla tulosjulkistuksen jälkeen. Keskimääräinen kurssireaktio onkin ollut ihan lievästi positiivinen. Kokonaisuutena tulokset ovat aggregaattina laskeneet noin 10 prosenttia Bloombergin mukaan, mutta tuossa datassa painaa tietysti isot yhtiöt. Esimerkiksi Nokian tuloshan laski vuoden takaisen kvartaalin nähden samoin neste, joten tämmöiset yhtiöt painaa indeksitasolla enemmän. Jos katsotaan taas indeksin datan mukaan keskimääräistä Helsingin pörssiyhtiöä, niin tähän asti operatiivinen tulos on ollut noin 5 prosenttia. Hyvä uutinen on, että heikon kurssikehityksen myötä yhä useammassa osakkeessa matala arvostus kompensoi heikkoa kehitystä Helsingin pörssissä, jos tai kun Aurinko joskus paistaa Helsingin pörssiin, risukasaan, lähdetään uuteen nousuun matalalta tasolta. Monissa osakeissa voi lukita itselleen jopa 5-9 prosentin osinko tuoton, mikä toimii lohtuna parempien aikojen odottamiselle. Yksi asia, mitä mä oon viime aikoina omassa päässäni pohdiskellut, on ollut tuleva pörssin elpymisen kulmakerroin Suomessa – Pandemian aikana nähtiin nsv V-muotoinen elpyminen, eli pörssi laski aluksi tosi jyrkästi, mutta megaluokan elvytys on nosti kurssit uusiin huippuihin tosi nopeasti, kuten myös muualla maailmassa. Pörssihän seuraa karkeasti tuloksia. Mikäli firmojen näkymät pysyy vaimeena, pörssikin mörnii, ja ilman tuloskasvua ei ole järkeä maksaa liikoja. Yhdysvalloissahan pörssit ovat kohonneet V-muotoisesti uusi huippuihin vuoden 2022 inflaatiosokin jälkeen, tai siis vähän tuommoinen leveä V, koska tuloksethan kasvaa ja talous pauhaa kuumana. Tällä kertaa elpyminen näyttää Suomessa pikemminkin L-kirjaimen muotoiselta mörnimiseltä. Tuommoinen L, mikä lyrähtää vielä tuonne loppuun kohde. Monet firmathan ovat kommentoineet toimintaympäristön pohjanne viime vuonna, mutta elpyminen on ollut hidasta. Esimerkiksi it sektorista Vitted kommentoi kysynnän pohjaneen kesällä, mutta elpyminen on ollut tuskallista. lista. Tai tilitoimistoyhtiö Talenom, jolla on erinomainen ikkuna Suomen PK-sektorin kuulumiseen, kun se hoitaa niiden kirjanpitoa. Työn barometrin mukaan asiakkaiden meno pohja syksyllä, mutta toipuminen on ollut verkkaista. Tai meidän vihreä teräsjätti, tai siis saastuttaa sekin, mutta siis alallaan suhteellisen vihreä teräsjätti Outokumpu näkee Euroopan kysynnän pohjaneen heiveröisesti syksyllä. Yhä useampi pörssiyhtiö onkin reagoinut heikkoihin näkymiin keskittymällä kannattavuuteen ja leikkaamalla henkilöstöä sekä investointeja kuten vaikka Fortum, Nokia tai Stora Enso. Jollain tavalla mainittu vitted symboloi tätä kehitystä. Yhtiöhän listautui vuonna 2022 siinä hulina aikana pörssiin, kasvoi silloin vielä jopa 100 prosentin vuosvauhtia. Ja kun yhtiö listautuu pörssiin, se puhuu nimenomaan hakemansa lisäkasvua. Mutta nyt markkina vaikeutuessa yhtiö itse keskittyy tällä hetkellä pääasiin kannattavuuden parantamiseen. Eli näin ne prioriteetit muuttuu, kun ajat vaikeutuu. Vaikka henkilöstö- ja kululeikkauksethan on yksilötasolla raskaita tragedioita, tarkoittaa se myös pörssiyhtiöiden suojelevan kannattavuutta. Seuraavaan nousukauteen lähdetään taas trimmatulla kulurakenteella ja hyvällä tuloksen tekopotentiaalilla, kunnes liika optimismi saa firmat investoimaan taas sitten joskus tulevaisuudessa liikaa. Jossain määrin oma mieleen tulee talouden menosta eurokriisin jälkeinen aika. Suomen taloudellahan meni silloinkin heikosti ja hallitus yritti suitsia julkisia menoja, eli leikata pois muiden tuloista. Euroopan talous oli kitukasvuna ja firmat keskittyivät kannattavuuksiin, parantamiseen kasvuapajien ollessa vaatimattomammat. Helsingin on kehitty kuitenkin kohtuullisesti eurokriisin jälkeen, jota viime vuosien myörniminen on ollut sijoittajille paljon raskaampi kokemus. Jos mietitään Helsingin pörssin tulosajureita, niin kannattaa keskittyä ensisijaisesti Euroopan talouteen. Esimerkiksi Suomen tärkein kauppakumppani Saksa on nähnyt, miten matto on vedetty jalkojen alta energiakriisin myötä ja maan talouden luottamusindeksi, niin kuin tässä kuvaajassa näkyy, niin kehitys on jatkunut vallan surkeana. Tavallaan Saksan talouden pohja perustui paljon venäläiseen halpaan kaasuun, joka on nyt haihtunut kirjaimellisesti ilmaan. Pohjoismaathan yleisesti häilyy taantuman rajamailla. Ja maailman investoinnille tärkeä veturi, eli Kiina, vuorostaan yskii tunnetusti pahasti. Huolimatta tästä Euroopan ilmeisestä heikkoudesta ovat useat europörssit lähellä tai kaikkien aikojen huipuissaan. Ruotsalaisosakkeetkin ovat kehittyneet rostuttava hyvin viime aikoina. Tässä mielessä Helsingin pörssin heikkoa suoritusta selittää kapea toimiala valikoima, joka on asemoitunut huonosti heikkoon maailmantalouteen. Monethan meidän suuryhtiöistä on kansainvälisiä, eikä Suomen taloudella itsessään ole niille niin suurta merkitystä, mutta sen sijaan monien pienten yhtiöiden vetohan tulee Suomesta. Ja Suomihan häilyy taantuman partaalla. Kuten valtiotalouden tarkastusviraston suhdan indikaattorista näkyy, talous on yhtä pahassa jamassa kuin 2010-luvun alkupuolella, erityisesti rakennussektori on lamassa korkojen noustuja. Tämä on synkän näköinen tilasto. Me ollaan tavallaan tämmöisessä finanssikriisin ja 2010-luvun puolivälisen mörniden välisessä maastossa. Helsingin pörssin kannaltahan korkojen lasku ja maailmantalouden vedon piristyminen, mikä heijastuisi Suomeen asti, olisi tervetullutta kehitystä. Tällä hetkellä maailmantalouden ennakoidaan kasvavan IMF-ennusteen vähän reilu 3 prosentin vauhtia, mikä on finanssikriisin jälkeisen ajan mennessä normaali taso, jos voi näin sanoa. tässä kuvaajassa näkyy Helsingin pörssi, joka lähtee indeksoitun arvosta 100 vuonna 2005 ja maapallon talouden, koko maapallon talouden kasvunopeus prosentteina tuossa oikealla puolella ja tämä ei ole ihan täydellinen, mutta mitä mä yritän tässä tuoda esiin, että kun maamantalouden kasvu kiihtyy, niin se on entisestään ruokkinut Helsingin pörssin nousua ja vastaavasti pörssi on monesti ottanut dunkkuun, kun maailmantaloudessa on mennyt heikosti. Jonkinnäköisenä peukalosääntönä, mitä on oppinut töissä, on, että voidaan puhua, että kun, ma kun talous kasvaa, Yli reilusti yli kolme prosenttia, niin se käynnistää uusia investointeja ja se on taas äärimmäisen hyväksi meille investointivetoisille bisneksille. Toki myös kun puhutaan koko maapallon taloudesta, että ihan suomalaisfirmojen liikevaihtoosuus käsittääkseni niin esim. Etelä-Amerikoissa on mikä on massiivisen suuri, eli meille tärkeimmät markkinat tosiaan Eurooppa, Kiina ja Yhdysvallat ja toki jokaisella yhtiöllä omansa. Tiettyjä valonmerkkejä maaman taloudessa onneksi näkyy, niin kuin mä olen monissa varteissa nostanut. Ne on näkynyt toistaiseksi tähän asti vain muissa pörsseissä, eikä vielä lainannut tänne kotipörssiin asti. Tässä näkyy JP Morganin ja SP Globalin globaali ostopäällikköindeksi, joka aika hyvin näyttää korreloivan globaalin talouskasvun kanssa. Ja se on viime kuukausina kehittynyt yhä parempaan suuntaan, vaikkakin täytyy sanoa, että siinä investointihyödykkeessä just kehitys ei ole vielä ollut niin lohdullista. Mutta jos tämä jatkaa hyvää kehitystään, ehkä se ennakoista, että globaali talous todellakin kiihtyy yli 3 prosentin kasvuun. Eli voisi sanoa, että valoa kyllä näkyy tunnelin päässä. Sitten ihan muutama mielenkiintoinen käppyrä liittyen vielä tuloksiin. Euroopan keskuspankkihan on paljon moittinut, jos joku on seurannut keskuspankin kommentointia, inflaatiosta yhtiöitä, jotka nostaa hintoja. Ja siinä on ollut ihan osin totuudellinen vinha peräkin. Tässä näkyy eurooppalaisyhtiöiden liikevoittomarginaalien kehitys. Ja niin kuin näkyy, niin näinä aikoina, kun inflaatio on kiihtynyt enemmän, liikevoittomarginaalit ovat itse parantuneet. tämä on mun vähän kontraintuitiivista, koska Monesti firmoilla myös kannattavuus heikkenee, kun ei pysty siirtämään nousevia hintoja niiden asiakkaiden kannettavaksi. Mutta jos tätä katsoo, niin näyttää siltä, että itse kannattavuudet heikkenee nimenomaan silloin, kun inflaatio jäähtyy. Ja nythän inflaatio jäähtyy tosi voimalla. Eli kun mietitte firmojen kannattavuuksia, niin kannattaa olla ehkä vähän varovainen, mikäli ennustaa myös samaan aikaan tosi nopeaa inflaatio jäähtymistä. Ainakin tämän 2000-luvun historian perusteella se on myös näkynyt siinä, että firmojen kannattavuudet menee vähän siinä mukana, koska silloinhan, jos on yleisesti ottaen hintatason laskua tai hintatason nousu, Hidastuu merkittävästi, niin kyllähän se myös tarkoittaa sitä, että useimmilla firmoilla niiden tuottamien tuotteiden ja palveluiden hintojen nousu pysähtyy tai jopa kääntyy laskuun, mikä heijastuu kannattavuuteen, ellei ne pysty tehdä korjaavia toimia vuorostaan omissa kulurakenteissa. Tässä on vielä ihan mielenkiintoinen käppyrä Euroopan pankkisektoria koskien. Varmasti kiinnostaa paljon sen suomalaisia Nordea-sijoittajia tai muita meihin pankkien sijoittaneita ihmisiä. Tässä tosiaan näkyy Euroopan pankkisektorin eteenpäin katsova PE-lukutus vasemmalla steikolla, ja tässä oikealla vuorostaan on Euroopan korkokäyrä. Yhdysvalloissa on korkokäyrä on kääntynyt negatiiviseksi pitkän aikaa, ja niin myös Euroopassa, eli se tarkoittaa käytännössä sitä, että ristiriitaisesti lyhyistä koroista saa korkeampaa tuottoa kuin pitkistä, kun normaalitilanteessahan tilanne on tietysti toisin päin, koska mitä pitkäaikaisempaa lainaa ottaa, niin se korkeampihan riski siinä lainassa on, ja sijoittajat haluaa paremman korvauksen siitä vaihtoehtoiskustannus sillä rahalle, jos käyttää sen heti itse nyt, kun jos laanaa vaikka se jollekin kymmeneksi vuodeksi. No, joka tapauksessa nämä kaksi tuntuu rimmaavana aika hyvin. Se on tavallaan ihan loogista, koska pankeille se on kieltämättä vähän vaikea tilanne, että ne monesti lainaa hirveän pitkiä lainoja ulos, mutta rahoittaa itsensä lyhyemmällä rahoituksella, joten jos lyhyt raha maksaa paljon enemmän kuin ne pitkät lainat, niin niiden kannattavuus saattaa alkaa kärsimään. Tai ylipäätään lainakysyntä. kysyntä himmaantua, jos nämä viestii vaikeista taloudellisista ajoista. Ja tässä mielessä, jos korkokäyrä pullahtaisi takaisin positiivisen puolen, niin mikäli tämä korrelaatio säilyy, niin silloin myös pankkien arvostuksissa pitäisi olla nousu Euroopan pankkisektorin halpuushan on ollut pankkisijoittajan askarruttava aihe jo pidemmän aikaa. Sitten videon pääaiheessa, eli kuinka kauan tämä Magnificent 7 tituleerattu Megatechnojen jengi voi jatkaa tätä voittokulkuaan. Tässä oikein näkyy kuvaa ja missä on tuo Mac 7 ja vaikka SP500 ilman näitä seitsemän superyhtiötä viimeisen viiden vuoden ajalta, kun Magnificent 7, jos niistä kasaisi indeksi jälkiviisasti, on, se on karkeasti nelinkertaistunut siinä, missä osakkeet ilman niitä ovat tuottaneet vain reilu 70 prosenttia, mikä on sekin ihan ok viiden vuoden tuotto, mutta tietysti kalpenee täysin tälle liigalle, joka on suorastaan karannut ihan omiin sfääreihin. Meininki on tosiaan haipakkaa, tässä on ihan anekdoottisia nostoja. Ensinnäkin vasemmalla Siskon teknologia-konglomeraatti, mikä meni oikein pahasti kuplaan teknokuplassa, sen osakekurssi ja Nvidia vastaavalta ajalta, joka vuorostaan nyt näyttää nousevan ihan pystysuoraan. Tämä on siinä mielessä vähän populistinen, että kun meillä on yhtiöitä, joiden arvo moninkertaistuu, monin, monin, monin niin voisi olla parempi katsoa ehkä logaritmista asteikkoa, koska väkisinkin tämmöinen asteikko näyttää lopulta pystysuoralta nousulta, mutta se ehkä silti tuo sen oleellisen havainnon, että tässä on aika nopea käsitys NVIDIAN arvokkuudesta muuttunut sijoittajille ihan muutamissa vuodessa käytännössä, vaikka yhtiö onkin tosi hyvä. Tai kuten suomalainen yksityissijoittaja Mikko Mäkinen hyvin äh, huomautti, hän vähän veti mutkia tuossa suoraksi, mutta mun mielestä havainto on itse asiassa ihan oikeaa, että äh, NVIDIA ja Ericsson ilmoitti tekevänsä käytännössä yhteistyötä. Mun käsittääkseni yhtiöllä on ollut jo vuosia, mutta nyt oli taas joku uusi juttu. Ja Ericssonin osake nousi 8 prosenttia. Öö, et voi ihan hyvin kysyä, että missä vaiheessa tätä sykliä oikein ollaan, niin kuin Mäkinen kysyy. Kuten sanottua, niin megateknoa ja yliperformanssi on ollut ei edes viimeistä viisi, vaan viimeistä yli kymmenen vuotta tosi ilmiömäistä. Ja se on itse asiassa historiallisesti hyvin poikkeuksellista, koska yleensä isoimmat yhtiöt itse asiassa aliperformoi. Ja siihen on ihan looginen syy. Jos miettii yhtiöitä, jotka nousee vaikka SP500-indeksissä sinne top 10, SP500 on käytännössä eliitti-indeksi parhaita amerikkalaisia kansainvälisiä yhtiöitä. Jotta sä kasvat isommaksi, niin ensinnäkin sun absoluuttisen kokoluokan pitää paisua tosi isoksi, eli sulla on tosi iso myynti ja hyvä tulos. Ja yleensä sitä nousua auttaa myös se, että sijoittajat suostuu maksaa aika korkeat kertoimia tai näkee sen nykyarvon tosi isona suhteessa ehkä siihen nykyiseen tulostasoon, niin arvostuskertoimet venyy. Ja sitten kun sä nouset sinne top 10, niin sen jälkeen sä oot yleensä niin iso, a, kasvu hidastuu, ja b, ne arvostuskertoimet alkaa pikkuhiljaa normalisoitumaan keskiarvoa kohden, ja siitä tulee hirveä vastatuuli. Nyt on käynyt kuitenkin ihan toisin. Tuossa vasemmalla näkyy Magnificent 7-joukon eli kertauksena Apple, Amazon, Alphabet, Nvidia, Meta, Microsoft ja Tesla. Niin, näiden kehitys kymmenen 10 vuotta ja ainoastaan vuonna 2022 nämä hävis joukkona indeksille. Kaikkina muina vuosina ne on tuottanut enemmän kuin indeksi. Tässä oikealla vuorostaan näkyy GMOlta ihan loistavia tilastoja. Tuossa on top 10-osakkeet versus SP500-57-2023 käytännössä 90 näistä top 10 osakkeista on jäänyt jälkeen indeksille vuosittain. Tai tuossa toinen kuva ja näkyy SP500 sen top 10 osakkeet versus muut 490 tasapainotettuna. Pitkässä juoksussa tuolta vastaavat yli 60 vuoden ajaksolta, niin jos noista rakentaa indeksin, niin se tasapainotettu 490 osakkeen joukko on hakannut mennen tullen sen top 10 joukon, mutta itse asiassa viimeiset 10 vuotta niin Noin on tuottanut noin 4,9 prosenttia enemmän, siinä missä ne on yleensä hävin yli 2 prosenttia noille muille. Eli tämä on niin kuin hyvin poikkeuksellista. Tosin ei ihan täysin, ö, tätä on nähty myös ennen teknokuplaa 90-luvulla ja vastaavasti ennen 70-luvun kuplaa 60-70-luvun taitteessa, kun noit käppyröitä tarkemmin katsoo. Mihin tämä on sitten johtanut, että nämä tuottaa jatkuvasti paremmin kuin indeksi? No tietysti siihen suhteellinen painoindeksissä on myös kasvanut tässä on Jardeni Research, hyvä käppyrä. Tässä on Megacap 8, missä on Netflix mukana, mutta se on semmoinen kärpäinen verrattuna näihin muihin, että se ei hirveästi laskemia muuta. Että käytännössä tuo jengi on noussut 30 prosentin painoa jo indeksistä, eli kolmasosa koko sp 500 on käytännössä makaa kahdeksassa yhtiössä. Sitten nämäkin käppyrät herättää kysymyksiä, nämä on Bloombergilta vuorosta, että kuinka on tämmöinen voi jatkoa. Tuossa on vasemmalla SP500-indeksi ilman teknologiaosakkeita, versus SP500 sen teknoyhtiöt. Niin kuin näkyy, niin teknokuplan jälkeen teknologiayhtiöt otti tosi rajusti dunkkuun ja silloin yliperformoi nämä kaikki muut osakkeet. Mutta finanssikriisin jälkeen meillä on nyt ollut käytännössä 15 vuoden jakso muutamia lyhyt pausseja lukuun ottamatta, kun teknologiaosakkeet on kehittynyt ihan ylivoimaisesti. Historiallinen pohja, niin kuin tuossa otsikossa lukee, toki tuota dataa on vain neljännes mutta kuitenkin pistää miettimään. Tai Tuossa oikean puolella on myös tosi mielenkiintoinen tarina, mitä se kertoo. Tuossa on SP500 sen tasapainotettu versio jaettuna käytännössä tuolla ihan normaalilla markkina arvoon painotetulla indeksillä. Eli tuossa huomaa, milloin kehittyy keskivertoyhtiö paremmin kuin se itse yleisindeksi, missä painaa enemmän sinä siis isot yhtiöt. Ja niin kuin näkyy tässäkin, niin viimeisen yli 30 vuoden ajalla niin keskimäärin keskivertofirma tuottaa vähän paremmin kuin se isojen dominoima indeksi. Mutta on aikoja kuten esim. IT-kupla tai finanssikriisi tai koronakriisi. Ja nyt kun tämä indeksi, missä nämä isot yhtiöt painaa järkyttävästi, on käytännössä lyönyt on tasapainotetun kaverinsa. Nyt voi sitten kysyä, että onko talous muka nyt kriisissä? No ei taida olla. Vai voiko tässä olla ehkä jotain kuplan poikasta? ei, tämä kysymys ei rajoitu edes välttämättä tähän Mac 7 tai 8 tai mitä vaan, tekno, hyper, hyper, guba gubba, gubba buntsi boom, boom jengiin, digi boom boom, vaan ylipäätään Yhdysvaltain markkinahan on menestynyt tosi kovaa, mikä näkyy myös hauskana anekdoottina. Huomaa, kun itse seuraa paljon suomalaista tietoskeskustelua, että yhä useammin heitetään laitaan ne P10-treidaavat suomalaisosakkeet pettyneenä ja sijoitetaan mieluummin johonkin jatkuvasti nousevaan NVIDIAan tai Teslaan tai Microsoftiin, mikä toki lyhyellä välillä on ollut hyvä ratkaisu, mutta en tiedä, onko sitä pitkässä juoksussa. Yhdysvaltojen painohan maailman markkinoista on ollut, jo pitkään ja ihan loogisestikin tosi kova. Nyt se on noussut jälleen kerran lähemmäs jopa 70 prosenttia yhdenkin lähteiden mukaan, riippuu vähän mitä näitä laskee. Ja tässä on hauska lainaus Blummalta to, poimin eräältä tuota asiantuntijalta, että käytännössä Yhdysvaltain paino maailmantaloudessa on joku viidesosa. Maapallon väestöjen on reilu 4 prosenttia, heitto muistaakseni 3,5 miljoonaa, kun maapallon väestö on yli 8 miljardia junuppia. Viidesosa maailmantaloudesta Tianaa, kolme kertaa enemmän voittoja kuin nämä loput, jos siis kerran 70 pinnaa tota, koko osakemarkkinan painosta makaa siellä Yhdysvalloissa. Eli näyttää tällä hetkellä siltä, että yhdysvaltalaiset firmat ja varsinkin Yhdysvaltain teknofirmat on ikään kuin semmoisia ikuisia monopoleja, joiden kilpailukyky kestää tästä ikuisuuteen. Ne pystyy kaappaamaan isomman osan maapallon tota, voitoista ja tuottamasta lisäarvosta. Se on kieltämättä ehkä nyt näyttää siltä, mutta en mä tiedä kuinka kestävä tilanne tämä on. Maailmassa on miljardeja ihmisiä, Intiat, Indoneesiat ynnä muut isot maat, kiinalaisetkin vaikka ovatkin kommunismin ikään alla, jotka haluavat kasvattaa omaa elintasoa ja kasvattaa omia dominoivia yrityksiä, niin olisi tosiaan jännä, että vuosikymmeniä meidän kärjessä näkyy vaan yhdysvaltalaisia veijareita, mutta niin vaan toistaiseksi näyttää asia olevan. Yksi muistutus tästä, että nämä voittajat ei ole kyllä ikinä historiassa ainakaan jatkunut ikuisesti, olipas vähän kökkö mutta tarkoitan siis sitä, että jossain vaiheessa ne tota, pöydät kääntyy. Tässä on hauskoja perstainilta, hauskoja käppyröitä esim. Öö, tuossa on, nämä vähän tietysti suttuisia niin kuin kaikissa ammattimaisissa sijoituspalveluissa ja laitot yleensä tuppa olemaan, mutta tuossa vaikka, jos aloitan tuosta vasemman puolella, ja tummasi, niin siellä näkyy kansainväliset kehittyviä mädeosakkeet osakkeet versus yhdysvaltalaisosakkeet. Ne, massi, ne performoi tosi hyvin 80-luvun lopulla ja 90-luvun taitteessa, jonka jälkeen ne antoi itse asiassa kaiken ylituottonsa pois, eli performoi vastaavasti huonommin kuin yhdysvaltalaisosakkeet. Tai tuo vihreä ö, kät, yhdysvaltalaisosakkeet versus käteinen, lopulta käteen oli parempi laskumarkkinas. Tai hauska, energiasektori, eli kaiken maailman öljyyhtiöt ja no muut oli tuossa tota, 2000-luvun alkupuolella kuumaa hottia, koska tietysti puhuttiin paljon peak oilista ja muuta, että öljyhinta meni ihan katosta läpi, jota ajateltiin, että energiayhtiöt on se voittava juttu. Ja sen jälkeen, Finanssikriisin jälkeen käytännössä öljyyhtiöt on ollut huonoimpia sektoreita pankkien kanssa, mihin voi sijoittaa tällä välin taas teknologiayhtiöt on jyränneet. Eli on hyvä miettiä, että joskus nämä markkinan tämmöiset voittajat yksinkertaisesti vaan lakoo tuonne taustalle, ja ne perusoletukset, mitkä siivitti massiivisen nousuun, osoittautuu lopulta vääräksi, kun ajat muuttuu. Tai tässä oikean puolella on myös ihan hauskaa, että Yhdysvallat vastaan kansainvälisesti kehittyneet Markkinat ja näiden kokonaistuotto. Niin kuin näkyy, niin on pitkiä ajanjaksoja, kun Yhdysvaltalaiset osakkeet ovat olleet tuottaneet huonommin. Ja nythän on ollut tietysti rajuraali taas viimeiset 15 vuotta, kun se on ollut paras markkina, missä istua. Mutta ylituotoilla on pitkä syksys ollut tapana sulaa lopulta pois. Sitten jos mietitään vielä vähän riskejä, niin eihän toi Magnificent 6-yhtiöjengi ole kuitenkaan aivan semmoinen penetroimaton armori mistä ei mene mikään läpi, vaan kyllä noillekin on paljon riskejä. Sillä lisäksi tietysti ne kilpailee toisiaan vastaan, niin GMO oli ihan hyvä huomioon vaikka riskistä. Keskimäärin tuon porukan liikevasta viidesosa tulee Kiinasta, tai Kiina siis, joka kilpailee paljon Yhdysvaltain kanssa geopoliittisesta hegemoniasta, joten nuo teknöyhtiöt voi olla ihan hauska joukko sorsia pelinappulana poliittispeleissä, tai Taivanista tulee merkittävä osa maapallon puolijohteista, ja nämä puolijohteethan on käytännössä se fyysinen pohja koko tälle teknologiateollisuudelle, ja jos Taivanille kävisi jotain hassua, niin ne olisi pulassa. Toki niin olisi koko muu maailman talous, joten tämä on ehkä vähän tyhjä uhkaus, mutta ihan hyvä huomio kuitenkin, miten Taivanista riippuvaisiin nämäkin yhtiöt on, ja siinä mielessä sijoittajat, jotka vaikka välttelee Kiinaa ja sitten sijoittaa ihan täysin näihin tekkiosakkeisiin. niin heillä on itse asiassa epäsuoraan silti ihan massiivinen Kiina-riski näiden yhtiöiden kautta. Ihan mun mielestä nokkela huomio GMOlta, vaikka sen jutut yleensä on ehkä vähän pessimistisiä. Sitten tietysti vartien tyyliin, mä, mun on aina hyvä, vaikka itse kirjoittaisi ja sanoisi ääneen jotain huomioita, niin mun on heti hyvä itse vähän kontrata ja myös muistuttaa, että, ei, että nämä on mahdollisia riskejä, mutta on toki monia vasta miksi nämä ei ole missään kuplassa tai miksi nämä voi olla jopa edelleen ihan hyviä sijoituksia. Ensinnäkin Magnificent 7, kun sitä katsoo ryhmänä, se treidaa noin 28 kertaa ennustun tuloksen verran, jos se on triplasti enemmän kuin vaikka joku Helsingin pörssi, me ei nyt ihan tuplasti, mutta melkein enemmän kuin muu SP500 indeksi, mutta se ei ole lähelläkään niitä tasoja, missä teknokuplas käytiin. Silloinhan koko SP500 treidassa yli 40 kertaa tuloksensa verran, tai Nifty 50 kuplan tasoja, kun monet yhtiöt treidassa silloin 50 tai enemmänkin kertaa tuloksensa verran. Bisnesten laatu on toistaiseksi poikkeuksellisen erinomainen ja vallihaudat syviä. Ainakin kunnes toisin todistetaan, pitäisi tulla isoja muutoksia kuluttajakäyttäytymiseen tai teknologiaan ynnä muuhun, että joku apple saataisiin vaikka sen paikalta keinutettua. Sitten tietysti voittaja vie kaiken efekti, varsinkin digitaalisessa taloudessa, ja se on hyvinkin voimissaan näillä. Esimerkiksi jos miettii jotain metaa ja sen Instagramia, niin Instagramia, koska siellä on se kriittinen massa ihmisiä ja mainostajia, niin sitä vastaan on tosi vaikea lähteä kilpailemaan kaiken kaikkiaan. Ja sitten tietysti isoilla kassoillahan voi ostaa aina kilpailijoita pois. Jos joku uhkaava startup alkaa nousta, niin näillä on monillaan jopa yli 100 miljardin kassat, millä voi aika helposti lakasta kilpailijoita pois kuleksimasta. No sitten tietysti monet aina heittää tätä sääntelykorttia, että ennenkin Yhdysvalloissa ja muualla maailmassa on pilkottu liian ylivoimaisia firmoja. Se ei ole kuitenkaan ainakaan tähän asti toiminut näiden firmojen kanssa. On, jopa Microsoft on ehkä ollut pahiten aina välillä reguloijien kynsissä ja viime vuosina vuorostaan esimerkiksi meta, mutta nämä on aika monimutkaisia nopeasti liikkuvia yhtiöitä. joten regulaattorit ainakaan toistaiseksi eivät ole pysyneet perässä tai löytäneet hyviä syitä pilkkoa. Ja sitten täytyy myös muistaa, että jos joku tämmöinen yhtiö pilkotaankin, niin voi olla, että sen osat on arvokkaampia erikseen kuin yhdessä, joten se ei välttämättä edes osakkeenomistajille ole aina mikään hassuin lopputulema. Mutta yhtä kaikki, kyllä näihinkin yhtiöihin sisältyy paljon riskejä, niin kuin näytin, ja nämä on todellakin historian anomalia yleensä johtavat yhtiöt ei lopulta kerää itseään enää lisää sitä hyvää, vaan niistä tulee lopulta suorijuutuja. Kiitos tämän pidemmän vartin katsomisesta. Toivottavasti sait paljon ajateltavaa omaa sijoitustoimintaa ja sijoitusharrastukseen tämän videon pohjalta. Oikein kivaa tuloskauden seuraamisen jatkamista. Tällä tulee taas paljon lisää matskua tällä viikolla Indres TV ja mulle Indresin palvelu. Kiitos vartin katsomista. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.